No hei San. No, tänään mä oon vähän ihmetellyt tätä, että mitä ihmiset oikein ajattelee. Kun ensin mä menin metroon, niin eräs iäkäs mies oli mun edessä liukuportaissa. Ja hän läppi sitä kaidetta ja sen jälkeen rupesi hinkkaamaan silmiään. Ja sitten mä olin töissä, olin tauolla ja yksi tuntematon henkilö tuli pyytää multa röökiä ja mä sanoin, että mulla on nyt tää sätkä tässä ja that's it. Ja sitten hän sanoi, että saanko mä sulta jämät ja mä vastasin, että no ei se ehkä ole oikein hyvä idea, kun kaikki maailman koronat ja muut. Niin hän vastasi, että ei se mitään, minä haluan kuolla sinun kanssasi. Se olisi voinut olla hyvin charmikasta, mutta nyt se oli vaan absurdia. Ja sitten työpaikalla, putiikissa, yksi rouva tuli kassalle seteli suussaan hampaiden välissä ja sitä trykkäs mun käteeni. Ihmiset siellä yskii ja kuivaa räkää sormiinsa ja sitten läppii putiikin tavaroita. Sitten mä olin ruokakaupassa. Yksi rouva siellä aivasti. Frukt. Ei vihannes, mutta se toinen. Eija vadelma. Vihannes, vadelma. Omena on. Mikä omena on? Mä en halua frukt, vihannes, hedelmä. Niin hedelmäpuolella yksi nainen aivasti ilmaan, hän oikein niinku kyykkäsi, että sai hyvää potkua siihen aivastukseen. What the fucking fuck? Niin, tietääkö nämä ihmiset tästä koronasta yhtään mitään? Ja alkaa vähän tuntua siltä, että jos ne nyt kuolla kupsahtaa, niin ehkä tämä yhteiskunta ei menetä yhtään mitään, kun on niin saatanan tyhmiä. Ei mulla muuta. Moro moi!